Excel määrittelee jokaisen solun muodon sen perusteella, mitä siihen syötetään. Tässä solussa meillä on tekstiä ja näin solu määritellään tekstisoluksi ja sisältö tasataan vasempaan. Tässä taas on kyse numeerisesta arvosta ja solusta tulee numeerinen ja sisältö tasataan oikealle. Joskus tulee ongelmia vastaan siinä, kun meillä on numeroita, mutta niitä ei pitäisi käsitellä numeerisina arvoina, vaan tekstinä. Ja tässä esimerkissä meillä on numerot ja tämä alkaa nollalla. Ja kun painamme tässä Enteriä, Excel tulee tulkitsemaan sen numeeriseksi arvoksi ja ensimmäinen nolla häviää. Miten voimme saada tämän nollan palautettua? Minulla on tämä solu nyt valittuna ja aloitusnauhasta menen tähän muotoon ja yleinen ja tästä valitsen teksti. Näimme, että puhelinnumero tasautui takaisin vasempaan reunaan, joka tarkoittaa sitä, että tätä tulkitaan nyt tekstinä eikä numeroarvona. Nyt voin lisätä siihen nollan ja puhelinnumero näyttää yhä oikealta. Jos teen taulukkoa, missä koko sarake olisi puhelinnumeroja varten, voin valita tämän koko sarakkeen näin, eli napsautan sarakeotsikkoa ja valitsen muodoksi teksti. Tämän jälkeen voin aloittaa kuinka monella nollalla tahansa ja muoto säilyy. Numeerisia arvoja voi muotoilla monella eri tavalla, joko tavallisesti luvuin ja tästä voin määritellä desimaalien määrän tai sitten valuuttana ja näitä onkin erilaisia, kuten myöskin prosentteina. Ja jos haluan, tässä on lisää lukumuotoja, eli voimme määritellä hyvin tarkasti, millä tavalla esitellään näitä numeerisia arvoja.